Tämmönen Kymson Super 8 nelitahtaiskootteri, niin ei lähde enää millään käymään. Puristukset on ilmeisesti niin heikot, niin tässä on nyt pikkuprojektia, sylinterin purkua ja mäntä on vielä paikallaan ja uusi sylinteri mäntinen on tilattu, kun tuli halvemmaksi semmoinen settinä ja tämmöistä kaikkea. Ja kone joutuu tiputtamaan alaspäin, kun tässä on tämä hieno rauta, niin ei mahdu tulee kansi eikä sylinteri pois paikaltaan. Ja kun ei tääkään voi olla vaikka pulteilla täältä, että sen saisi purettua pois. Tämmöistä projektia tässä nyt alulle, että nyt odotellaan tässä varmaan viikonpäivät, että saadaan iluja paikalle osia, niin päästään kattoon sitten, että oliko siinä viikko. Nyt on kansi tässä käsittelyssä, että männät on niin pirun karstaset, että täytyy kyllä käydä tää palotila läpi ja katsoa, ettei mikään venttiili ole kantamassa sen takia, että on karstassa. Ja käytän tuommoista teholiivotinta siinä pehmittääkseni ton noen tosta. Ja semmoista. Katsotaan nyt kuinka tää homma etenee. Venttiilin putsaukset menossa tässä, niin vähän puristimella painanut venttiilijousta kasaan, että saan tonne rakoon ja saa tuolta takaakin karsta pois ja niin edespäin. Ja jatketaan tästä vielä eteenpäin, katsotaan mitä tulee. Lähti ihan hyvin puhtaaksi toi palotila ja venttiilien välit putsailiin ja kyllä tehokas aine on toi sotti, liuoti. Saa Motonetista, vaikka ei mikään Motonetin mainos, jos joku haluaa mietiskellä, että mistä saa. Huomenna koittaa vanha mäntä pois, mutta on niin saakeli pahassa paikassa, kun on kone paikallaan, että näkee sinne kunnolla. Jatketaan. Saatiin nyt tää käymään. Täytyy purkaa kerran vielä sylinteri pois, kun tiivisteet vuosi niin paljon, että vaihdettiin samalla tuo rajoittamaton CDI-koopi tonne ja kaasari vähän vaihdon isompaa suutinta ja semmoista. Vielä vähän säädellä ja vaihdellaan öljyä ja semmoista.